Antin pitäisi putsauttaa sen näyttö. Savu. Onks meillä mitään, mitä tähän voisi vielä päälle laittaa? Oh. Vaikka mitä. Mä löydän tavaroita, jos on Nämä! Nämä. Explosives. Tää saattaa kyllä räjähtää tässä näin, että... Kaboosh. Ei räjähtänyt. Lisää. Kokista. Sitä on hankala sitä. Tölkki pois. En usko, että tämä tulee pysymään kyllä. Ottakaa toi tölkki tosta vittuun. Tää nimittäin on... Joo. Ei kestä! Ei kestä. No, Ei kestä. ei vittu. Aika paljon kumminkin. Melkein litra vähän päälle. Siis No mut hei, tsekkaa nyt paljon nää painaa tässä näin. Ihan vitusti. Mä just jaksan nostaa saman määrän penkistä. Tässä on ainakin 300 kiloa. Tiede toimii.